Käytä tota sit kun meet. Nyt on oikeesti pakko hoitaa näin. Eikö sillä ole saatana lapsia? Nytkö sä vasta tajusit, että tällä paskassakilla voi olla lapsia? Mä vaan siis mietin, että... Tää vittua sä mietit. Annat mennä vaan niinku viimeksi. Mitä sä sille tollasta puhut? Sä pentu! Mitä sä tykkäät tästä Edistä? Mietin, että mikä hukko täällä oikein höpöttää, mut se onkin vittu pentu. Vieläkö noudattaa kikkaratukka? Häh? Satalas kävi vaan päälle. Te ootte ollut näissä piireissä ehkä pikkusen kauemmin entä minä. Ei muuta kukkaan tosissaan. Oot liian nuori pilaamaan elämässä tällaisella. En mä mitään pilaa. Mä menen kovaa. Vittu, sun takia mun lapsi pelkää mua. Ei se nyt tosta arvesta johu. Ja mitä te teit? Just sen, mitä piti. Tätä mä nyt vittu oon! Tulkaa kokeilemaan! Tulkaa vittu kaikki!